Mä oon Väisäsen Erkko, suomalainen räppäri ja tällainen viihdebisnesvaikuttaja. Ja nyt mä oon jäänyt vähän Instagramista eläkkeelle, mä 20 vuotta tein niitä. Mä haluaisin käydä tubettamaan ja mä haluaisin tehdä nyt tällaisen projektin, että mä kierrän tällaisella Fordi Ranger Raptorilla maailman. Kaikki maailman ajo-olosuhteet, kaikki maailman säät, pohjoisesta itään, idästä länteen, lännestä etelää, kaikki mestat läpi autolla. Nyt mä yritän saada tuota autoa jostain ensin ja sit mä rupean hoitaa siihen sponsoreit ja sit me lähdetään matkaan. Tää kuulostaa nyt tässä mun sanottuna helpolle, mutta tää ei todellakaan sitä oo. Tää voi viedä tää tuottaminen parhaimmassa tapauksessa vuosi, että tämän saa kasaan, mutta jos tässä niin kauan menee, niin mä voin sanoa, että tämä projekti tulee kuihtua kasaan, koska mun kärsivällisyys ei riitä. Mutta tosissaan mä tänä aamulla heräsin, mä soitin heti ekana, kun mä sain kahvikupin käteen, mä soitin jo Fordille ja ne sanoi, että pitäisi soittaa tonne Hedi Automotiveen, koska Fordilta mä tuskin en tuu saamaan autoa, vaan Hedin Automotive vastaa Fordin maahantuonnissa, niin sieltä pitäisi saada jeesiä. Mä rupesin miettimään, että sponsorointikuvioa tässä silleen, että tää voi myös olla vaikeaa, jos mä saan Fordin sponsorin, niin mä en usko, että Fordi antaa laittaa sen auton kyljen täyteen muiden firmojen nimiä, koska tähän tarvitaan joku 30 tonnia ainakin rahaa tähän juttuun. Eli 10-15 tonnia niin kuin matkoihin ja asumiseen, en mä tiedä paljon sellainen autolautat maksaa, mutta sitten pitää laskea ne bensat 50 000 kilsalle ja bla bla bla. Mä veikkaan, että 30 tonnilla voisi päästä, mutta pähkinänkuoressa, jos mä saan Fordin tähän lähteä mukaan, niin mä en usko, että jos Fordi lähtee, niin mä en usko, että Fordi antaa lähteä välttämättä muita sponsoreita. Sitten tää pitäisi tehdä yksistään Fordin kanssa. Mutta sitten jos me saisin vaikka Kamuksilta auton, että se Fordi ei ole niin kuin, anna sitä autoa mulle, niin sit siihen voisi ehkä ottaa muita sponsoreita ja saada sen kautta sitten sen rahan kasaan. Mutta mä lähden nyt tekemään tällaista haastetta. Ennen kaikkea on alkuun haastan itteni, saanko mä tuotettua tämän kasaan. Mä oon tuottanut paljon aikaisemmin mainoksia ja kaiken näköisiä kuvauksia, musavideoita ja tapahtumia, festareita ja ihan niin kuin perseestä perämoottoria, kaiken näköisiä systeemeitä. Tämä tuottaminen pitäisi olla mulla silleen niin kuin näpeästi, mitä tämä homma niin kuin tapahtuu. Ja mulla on ollut tällaisia autoprojekteja aikaisemmin, muun muassa Beogeotin kanssa. Oli sellainen naisten väkivallan vastainen juttu, mutta se kuihtui sitten. Nyt lähdetään tosissaan, mä haluan tubettaa, mä oon jäänyt noista räppihommista eläkkeelle, mä aikaisemmin myin siis keikkoja Suomen isoimmille starboille ja vähän noille kansainvälisille staroille kans. Ja nyt mä haluaisin sitten tubettaa, että normit työntekijästä musta ei ole. Mä oon 44-vuotias kaveri, täytän nyt lokakuussa 45, niin mä haluan tubettaa, mä oon esiintyä, mä oon ammatiltani näyttelijä. Mä haluan esiintyä, mä haluan kiertää, mä haluan nähdä maailmaa, mä haluan tehdä ja touhuja, tehdä tällaisia hullumpia haasteita. Esimerkiksi Daniel ja toi voi ristus. No Daniel ja sen kaveri, kenen kanssa kiersi maailman ilman rahaa, niin ne on nostanut ton tuben riman nyt niin korkealle, että se, että Väisänen menee räppäämään kesässä kaikille Suomen toreille, niin tuskin kiinnostaa hevon hittoakaan yhtään ketään. Niin katsotaan tällainen projekti, että kierrettäisiin autonkaan maailma, niin mä sanoin, että sinne mahtuu kyllä niin kuin kohellusta ja kommellusta kyllä sille reissulle, niin siitä tehtäisiin tubeeni. Ja sitten myöskin nämä yhteistyökumppanit saisi siitä huikeata niin kuin näkyvyyttä. Ja mä uskon, että tällainen projekti teitä kiinnostaisi. Te voitte nyt, jos mä julkaisen tämän videon, te voitte kommentoida tähän alas. Haluatte sitten nähdä, että mä lähden maastoautolla kiertämään maailman. Käydään kaikki vuoristot, kaikki jääpaikat, kylmät, kaikki lämpöiset, kaikki ääriolosuhteet käydään läpi. Ja vedetään erkkomaiseen tyyliin totta kai. Lämätiskis. Tällaista hommaa. Kommentoikaa alle, ketä voisi mahdollisesti olla sponsorina tällaisessa hankkeessa. Haluaisit sä mahdollisesti olla mun sponsori? Ja tosissaan mä aloitin tämän projektin tänään. Mä toivon, että mun kärsivällisyys riittää viedä tätä eteenpäin. Täytyy olla helppo homma. Mutta pähkinänkuores Väisänen haluaa ajaa Ranger Raptorilla maailman ympäri ja testaa siinä matkalla kaikki sen auton ominaisuudet, mihin se pystyy ja mihin se ei pysty. Ja tällaista haastetta me lähden nyt viemään eteenpäin. Me on Fordille jo soittanut, ne ohjasi minut sieltä tuonne Automotivelle. Ja nyt me soitan seuraavaksi Automotivelle ja katson, miten tää lähtee menee. Jos me saa tuolta maahantuojilta autoa, sitten me yritän saada sen autoliikkeestä. Jos me saa autoliikkeestä, sitten me haen sponsoreilta rahaa ja ostan sen auton. Mutta toivotaan, että mun kärsimällisyys riittää. Mutta laittakaa ideoita tähän projektiin liittyen kommenttikenttää. Ja toivotaan, että me päästään seuraavan videon pariin. Se riippuu myös jossain määrin teistä. Että kiinnostaako teitä tämän kaltainen kontentti, että mä lähden kiertämään sillä autolla maailman. Ja hölmöilee sen kiesin kanssa tuolla ääriolosuhteissa. Niin kommentoikaa alle ja puhaltakaa
pieni alkupösäys tähän ekan videon kommenttikenttään, niin katsotaan, miten tämä homma lähtee etenemään. Mutta kaikille tervetuloa mukaan projektiin ja toivotaan, että mä saan tämän maaliin. Nyt jäädään jännittämään, että miten tässä käy. Kaikille tervetuloa mukaan matkaan.